vasta ajattelin, että mä olisin laittanut koko huoneisto uusiksi. Semmoiseksi toivovehriäksi tai sit vaikka roosaksi. Kummasta sä tykkäisis? Reino. Reino ei ruvennut millekään. Pist sä ämmä vaan ne oven lukko. Mut sen jälkeen, kun mä olin unohtanut lukita se ove yöksi, meiltä rupes pikkuhiljaa tavara hävitä. Joo. Varas vaatis erityisesti Reinon lompakko, Reino-avaimi, pankkikortti, luottokortti, kelakortti, autokortista puhumattakaan. Anna mulle autokortti, kelakortti, kukkaro ja avaimen ja autokortti, luottokortti, pankkikortti, autokortti, luottokortti, pankkikortti, kukkaro, avaimen, pankkikortti, luottokortti, kirjastokortti, kelakortti, pankkikortti, luottokortti, autoavaimen ja kaikki avaimet. Lapsi katsoo minua odottavasti, kysyvästi. Eikä pappa osaa puhua. On kaunis syksy. Vaahteran lehdet ovat kuin mummin huulipuna. Niin siitä kuulemma tietää, että on syksy. Minä katson sinua. Minä muistelen sinua. Minä en enää muista, millainen olit 10 vuotta sitten. Mietin, millainen olisit nyt, jos et olisi hävinnyt jonnekin repaleisten aivojen taa. Mitä kertoisit lapsenlapsellemme? Lapsi odottaa yhä vastaustani. Papalla on sellainen sairaus, että pappa ei enää pysty puhumaan. Sinä opit joka päivä uuden asian, mutta pappa menettää joka päivä 2 asiaa. Mitä minä nyt lapselle tuollaista? Näkee vielä pahoja unia. Moikka. Kyllähän meekin Reinon kanssa. Silloin kun geriatrian toimistossa oli käyty ja herra A oli ruvennut asumaan meillä ja vaanis koko aika nurkan takaa sukkasillansa. Musta ajateltiin, että voiko tää olis vaan paha unta. Reino ehdotti. Aino kuule, mä ajattelin, että jos mä menisinkin viikoksi piiloon, laitetaan mul piti tonne vaatekoppelo. Ja sä tuot sinne mul vaan ruokapurkiain silloin tällöin. Niin jos se herra A vaikka kyllästyisis, kun ei se enää saiskaan mun tavaroitaan otetuksi. Eikä mä liikkuiskaan enää missään. Jaa. No juu, Reino, voidaanhan me sitä yrittää.